Tervetuloa tutustumaan meidän toteutuksiin Minno Innovaatiokurssilla. Haasteemme oli luoda tietopaketti glaukoomasta sote-alan opiskelijoille. Haastettamme ohjasi opettajamme Juha ja asiakkaamme oli Santten, jota edusti Henrik Pero. Ensimmäinen ryhmä lähestyi haastetta podcastin näkökulmasta. Ryhmä nauhoitti yhden jakson, johon he saivat vieraksi 2 kokemusasiantuntijaa. Toteutus tapahtui koulumme digistudiolla. PS, muista kuunnella. Toinen ryhmä teki glaukoomaa havainnoivan YouTube-videon, joka auttaa katsojaa hahmottamaan näkökentän puutoksia, jota glaukooma voi aiheuttaa sitä sairastavalle. Ja tässä näemme, kuinka näkökenttä voi pienentyä. Kolmas ryhmä lähti luomaan erilaisia haalarimerkkejä. He tekivät myös hyödyllisen taskukortin palkinnoksi Quizlet-muistikorttipelin suorittamisesta. Ryhmän tekemä glaukooma-aiheinen Quizlet on hyödyllinen, sillä pelit tekevät oppimisesta hauskempaa. Pelaa itsesi tietoiseksi glaukoomasta. Ryhmän slogan olikin Glaukooma tutuksi! 4. ryhmä lähestyi haastetta luomalla verkkokurssin. Verkkokurssia, joka keskittyy glaukoomaan, ei ollut löydettävissä, josta ryhmä sai idean sen luomiseen. Verkkokurssin visuaalisuus on rakennettu tukemaan oppimista. Tavoitteena oli tehdä oppimisesta helppoa ja mielekästä. 5. ryhmä lähti tekemään glaukooma-aiheisia TikTokkeja. He halusivat kuvata TikTok-sisältöä glaukoomasta. Miksi? No kyllä sä tiedät. TikTok trendaa ja ryhmähenkikin on ollut erinomainen. Tässä reipas Werneri avaa oven Ullanlinnan silmälääkäriin teille ja meille. Muista tarkistaa silmän paineesi. TikTokien kuvaamisen ohessa tapahtui mahdollisesti kosintakin. Näin taisi käydä joka otolla. Kiitos kun katsoit! Erityiskiitokset Juhalle, Henrikille, Nikille, Mialle sekä Ullanlinnan silmälääkärit Oy:lle.